Me rakkaat ystävät, yksi ainoa, Anu Saakim. Köyhät suomalaiset. Mulla ei ole edes lasi champagnea täällä, niin että... Tosiaan tylsä. Mutta erittäin hyvää iltaa kaikille ja kiitos kun tulitte ja teitä on niin paljon. Elikkä tere õhtust kõigile. Aitäh, että tulitte tänä õhtul siihen. Minä suostuin tähän roastiin ainoastaan yhden asian takia. Saman asian takia menin aikanaan naimisiin. Ja saman asian takia teen yleensäkin kaikki asian mun elämässäni. Rakkauden takia. Minulla ei ole ollut koskaan mitään huumoria vastaan, sillä aina pitää osata nauraa myös itselleen. Jos tässä iässä ei ole varaa nauraa itselleen, silloin on Katri Helena. Joku on kysynyt, että minkä ikäinen minä olen. Joo, minä olen sopivan ikäinen ja kunto on vielä parempi. Minä olen kuin itsenäisyysjulistus. Ehkä hieman rypystynyt, mutta olosuhteisiin nähten silti ihan hyvin säilynyt. Kun minä kävelen katullani, kaikki päät kääntyvät. Päät sekä varusmiehillä että veteraaneilla. Ainoa vaan, että kävelen niin harvoin katolla, koska minulla on Ferrari. Mutta tietenkin kiitos, että olette saapunut tänne tänään kunnioittamaan minua. Suurin osa tuli varmaan katsomaan, kuinka Saakim saa vihtoinkin mitä ansaitsee. No, mutta miksi kai? Sillä minä olen saanut Suomelta ja suomalaisilta niin paljon, että voin antaa hiukan takaisinkin. Ja hyvä porukka on saatu tänä iltana tänne lavallekin. Mutta BB-talossakin oli kovempia staroja. Sillä tunnettu nimi siellä oli tietenkin Gay Finland. Tyypit ovat tulleet tietenkin tänne ilmaisen Tallinnan matkankin toivossa, mutta... Viron kieli kuulostaa suomalaisen korvan yleensä hassulta. Paitsi silloin, kun minä puhun. Silloin se kuulostaa seksikkäältä. Eikä? Minun suomen kieli on ehkä vähän epäselvä, mutta olen oppinut sen miehiltä, jotka ovat opettaessaan olleet melkein kaikki humalassa. On todella ikävä, että Risto-Matti ei ole tänään täällä. Olisi ollut kiva nähdä pitkästä aikaa. Hän on kumminkin muistaakseni etelän minun aviomieheni. Ei ole jätkä näkynyt kovinkaan usein. Ehkä Risto-Matti ei tullut sen takia, että tämän illan tarkoitus on kunnioittaa minua. Ehkä sillä ei ole syytä, tai sitten sillä ei ole rahaa. Tai sitten yksinkertaisesti vituttaa niin hirveästi. Kiitos. Minusta on hyvin paljon juoruja ja kuulopuheita kaikkialla. Jos niistä edes puolet olisi totta, niin minähän olisin aivan kauhea ihminen ja ämmä. Mutta kun se ei ole niin, vaan ne kaikki ovat totta. Ja suurin osa niistä on vielä paljastumatta. Tällä hetkellä Suomen tunnetun räppiisi on Pummilla Tallinnan. Minä tein tämän kappaleen jo 70-luvulla. Ja tulin Pummilla Helsinkiin. Ja melkoinen pummi olinkin. Tänä aamuna kuulin kaverilta suru-uutisen. Eli se helvetin jätkä on vieläkin hengissä. Suomessa on tavana, että otetaan paska mies ja eletään sen kanssa elämän loppuun asti.
onnettompia. Onnettompina on kumpikin. Minulla on sellainen tapa, että otetaan päivä ja mies kerralla. Ja katsotaan sitten, jos illalla on kiva, mutta aamulla vitutta, niin se on moi. Rakkaus! Rakkaus voi loppua millä hetkellä tahansa, mutta tärkeintä on se, ettei rahat lopu. Minun suhtaututan eri maista täysin eri tavalla. Virossa minua inhotan, mutta Suomessa onneksi minua vihattan. Että kiitos teille kaikille siitä. Ei minulla ole mitään suomalaisia vastaan. Risteilymatkustajia vastaan taas on. Laivalla vetetään perseet olalle ja kaljat rinnoksille ja sitten ihmettelen, miksi kukaan ei rakasta. Ja suomalainen nainen, apua, se tulee Tallinnan kuin suunnistuskilpailu. Sillä on vyölaukku, kartta, otsalamppu, tuulipuku, valkoiset tennissukat ja sandaalit. Miehestä suomalainen nainen eroaa siinä, että se juo enemmän, huuta enemmän, tappele enemmän ja käy huorissa enemmän. Suomalainen naisturisti on niin rumaa, että venäläiset poistuvat 90-luvulla Virosta vapaaehtoisesti. Kiitos teille kaikille itsenäisyydestä. Kaikki pirkot ja irmelit. Niin, mutta suomalainen mies on taas läski tai tyhmä tai sekä että. Farkkuja pidetään usein niin alhaalla, että väkisin tulee mieleen, että tämä mies on persestä. Suomalainen mies on sellainen, että kännissä tarjottan lonkero, mutta selvinpäin haukutan huoraksi. Onneksi aika harvoin, sillä känni on päällä lähes koko ajan. Suomalainen ostaa vaatteensa tarjoustalosta tai haloselta. Joten ei mikään ihme, että täällä on niin paljon yksinäisiä poikamiehiä ja muita runkkareita. Minä käytän aina korkokenkiä ja hienoja vaatteita, sillä maailma tarvitsee esikuvia. Naisen pitää olla nainen, eikä mikä Apollon tarjoilija. Suomalainen nainen on liian itsenäinen. Se käy töissä, kasvattaa lapset ja sietää paskaa miestä. Jos se on itsenäisyyttä, niin voin kertoa, että ihanaa on olla sorrettu. Minä olen tehnyt rehellistä työtä viimeksi varman edellisessä elämässä. Eka maistunut silloinkaan. Okei, jotkut väittävät, että minusta on tullut puuma. Ja se on ihan ok. Mutta Risto-Matti on siinä tapauksessa hamsteri. Hajamielinen hamsteri. Se hukkaa usein avaimensa ja lompakkonsa. Mutta onneksi minä löydän aina ensimmäisen. Suomessa yli puolet avioliitosta eroaa. Ja kun katsoo suomalaisia miehiä ja naisia, niin en ihmettele. Enemmänkin ihmettelen sitä, että miksi ne avioliitot on yleensäkin solmittu. Kun ruma kohta rumaan, niin Suomessa sitä kutsutaan rakkaudeksi. Virossa katastrofiksi. Suomalaisilla naisilla on lyhyet jalat ja leveä perse. Suomalaisella miehellä taas huono iho ja pieni muna. Virolaisilla on kulttuuriperimä Saksasta ja Ruotsista. Suomalaisilla kaikki tavat ja pukeutuminen lähtee Keravalta. Mutta kaikesta huolimatta, kiitos, että tulitte. Ja kiitos, että annoitte rakennettavaa palautetta. En minä tästä muuksi muutu, mutta ehkä nyt ymmärretään toisiamme edes hiukan paremmin.
Ja jos ei, niin silläkin on. Ei sillä ole väliä. Rakastan kuitenkin teitä kaikkia. Minä olen Anu Saakim. Anteeksi ja kiitos.